Kalpa on voittanut 4 viimeisessä ottelussa toiset erät yhteismaalin 10-0. Kun nykyliigassa hyvin iso osa ottelusta päättyy 1 maalin erolla, tuo 2,5 maalin etu on erittäin merkittävä. Se on niin olennainen, että Kalpa on voittanut nyt 6 ottelua putkeen. Tänään kaatui Oulun Kärpät luvun 3-1 ja tuossa toisessa erässä syntyi tänään 2 maalia. Käydään kuuntelemassa valmennuksen ja pelaajiston kommentit ottelusta. Päävalmentaja Pekka Virta, paljon on puhuttu, että Kalpa pelaa loistavasti ja vastaavasti Kärpillä on ollut vaikeaa. Oliko tämä ottelu jollain tavalla erilainen kuin Kalpan ja Kärppien kohtaamiset yleensä? Ei, mun mielestä Kärpä pelasi tosi hyvin, varsinkin ensimmäisen erän, ja loi enemmän 5-5 tilanteella maalipaikkoja. Saivat sitten, että 6 minuuttia vielä ylivoimaa siihen päälle, siihen ekaan erään, että oli vahva erä heiltä. Meiltä ei mun mielestä niin huono ollenkaan, että selvittiin siitä. Meillä oli muutama hyvä hetki siinä, mutta 1-0 takissa taas tauolle. Toinen erä taas meiltä hyvää pelaamista ja joukko uskoo vahvasti tällä hetkellä siihen omaan tekemiseen ja toisen erään pelaamiseen. Ja pystyttiin se kääntää siinä hienolla ylivoimamaalilla myös ja niin kuin viimeisenkin erään alkuun hienoa ylivoimamaali. Meiltä aika semmoinen vahva esitys joukkoina ja viisasta pelaamista 2 erää. Et sehän näkyy molemmissa porukoissa tämä peliruuhka kuitenkin, että kyllä ne on kovilla nuo pojat. Että sen seurauksena niin sitten taas tuosta vähän tuoreemmasta päästä niin kuin nämä meidän nuoret Nuutinen, Luostarinen ja Piipponen esimerkiksi, niin aika huikeita vaihtoja korostuu aika hyvin nyt, että kun saa mennä ja vääntää, niin saatiin paljon apua niin kuin leveltä. Pelattiin mun mielestä niin kuin joukkoina tosi viisas, hyvä peli, ja sitten että maalivahti tällä hetkellä, niin huokuu kyllä kanssa aika vahvaa itseluottamusta, että kovasti iloinen hänenkin toiminnasta, että muista ansaittiin voitto, mutta että kyllä se kovan väännön kautta tulee, että täytyy pistää asia perspektiivi olla nöyränä, että kyllä se aika pienessä koko ajan on se voiton ja tappion marginaali, vaikka nyt hyviä tuloksia tulee. Jos otetaan vielä tuohon toiseen erään kiinni, ne ovat olleet viime ottelussa tuloksellisesti aivan loistavia. Aistiiko joukkueesta jotenkin ennen toista erää, että tämä on se meidän erää taas? No en mä sitä... Se nyt vaan fakta, että tuo luistelu ja paine pelaaminen ja tuo kiekos pysyminen, missä me ollaan hyviä parhaimmillaan, niin se vaan on mahdollista pelaa toisessa erässä niin paljon helpommin. Et ensimmäisessä erässä niin kuin raikkaita vastaan pitkä matka juosta sinne karvaan ja jäätiin vähän väliin, Kärpä piti hyvin kiekkoa. Se on vaikea saada heti käynti. Toisessa erässä sä saat väsymään vastustajaa, pysymään siellä jäällä, pystyt itse vaihtamaan siitä nopeasti tuoreita pelaajia. Käy niin kuin vaihtotilanteita, jossa he ei saa kaikki 5 vaihdettu, käännetään nopeasti, saadaan itse taas tuoretta, niin se on helpompi se painepeli silloin toteuttaa ja silloin toi meidän luistelu ja liike ja toi mitä me on vuodestoisen kuitenkin harjoiteltu tai pystytty tekemään, niin se tulee siinä kohtaa hyvin. Ja jollei se tule aina ihan maalina, niin se tulee ylivoimana. Ja eka edäs tänään Kärpillä 3 ylivoimaa ja sitten se kääntyi toiset pääsi toisessa edässä, me saatiin muutettu se numeroksi taululle, että se on yksi osa tuota pelikuvaa, ja sitten kun tehdään kovin töitä siinä toisessa, niin sitten kaverille ei ole niin hirveästi pateja sitten enää siinä kolmannessakaan, jos se ei ollut meilläkään, mutta kuitenkin niin se on sitten taas heidän hyökkäys pelaamisesta pois. Ja no nyt se on toiminut ja tietenkin se vaatii vähän tuuriakin ja hyvää itseluottamusta, mitä tällä hetkellä on, mutta nyt mä sanoin, että pienessä on kiinni kuitenkin koko ajan. Henrik Nuutinen, kuinka näet tuon äskeisen ottelun? No hyvää peli oli meiltä, että pysyttiin pelisuunnitelmassa ja sitä kautta voitettiin. Entäs Eetu Luostarinen, sama kysymys? No ehkä sairassa oltiin vähän vielä telineessä ja sitten päästiin siihen oman peliin ja hyvin luisteltiin sinne toisessa ja kolmessa sairassa. Sitten hyvin päästiin siihen peliin päälle. Minkälainen on ollut liiga verrattuna A-han? Mitkä ovat ne isommat erot? No vauhti ja fyysisyys on elää paljon kovempaa kuin A:ssa. Sitten koko ajan pitää mennä täysillä, että ei saa yhtään löysää. Oletko samaa mieltä, että liigassa ei voi löysäillä? Kyllä, että ei siinä parane löysäillä, että paljon fyysisempää peliä on kuin tuolla juniorissa. Kuinka omiin silmiin ovat sujuneet nämä ensimmäiset liigaottelut? Onko ollut
yllätystä, että olet päässyt niin hyvin sisään? Kyllähän se nyt on ollut, että ihan hyvin on mennyt nämä muutama peli, mitä tässä on pelannut. Eikä siinä samaan malliin jatkettu. Ja sama kysymys sinulle vielä. No ihan hyvältähän tuo on tuntunut tuo peli tuossa, että hyvin päässyt tähän pelin mukaan. Ihan hyvin mennään pelit.